niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Lightnilla King ja tervetuloa uuteen videopariin. David ja Ajeno on, että mun hammas on vähän outo. Joo, no. Tää hammas. Tää. Niinku. En mä muista mikä hammas tää on. Ja on outo. Oisko tää? Eikö tää ole missään? En muista. Niin, se on. Yksi hammas on todella outo. En tiedä mikä siinä on. Aina kun mä pesen sen hampaa, niin se rupeaa vihloon niin paljon. Ja niin, se on niin hassun muodonen, kun kokeilee kielen kanssa. Et. Se on niin outo se hammas. Mä oon miettinyt, että mikä juttu, että miksi on outo ja outo muodone ja. Näin on. Joo. En mä tiedä. Mikä sunnuntaista lähtien ollut toi hammas ja outo. Et. Niin. No jaa. Ei voi mitään. Hammas on hammas. Näin on. Mutta joo, se on moro. Tiilaa kanavaa. Tila, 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 tila! Tuliko selväksi?